Vaikka nyt takatalvesta puhutaankin, niin kaikki varmaan huomaa viimeistään ikkunassa katsoessaan, että kevät on tullut myös tänne Pohjanmaalle. Mä itse en pidä keväästä ja mä oon huomannut olevani aika vähemmistössä tämän mun mielipiteen takia. Mutta jos joku muu siellä nyt painii samanlaisen ongelman kanssa, ei hätää. Mä oon koonnut tähän 3 vinkkiä, joilla sä voit väistää kevään kuin ammattilainen. 1. Leiki talvea. 2. Siirry suoraan kesään. Ja 3. Jätä vuodenajat omaan arvoonsa. Ja mä siis en vastaa kouluun, töihin tai ruoan loppumiseen liittyvistä ongelmista. Toivottavasti näistä tuli apua jollekulle. Mennään tässä ensi videossa. Moikka!